voittaja ja Euroopan mestari Puolasta. First and European champion. Tältä puolelta ja niin tulevaisuudessa. Oi, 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 oi. Onnaksi. Radalta 4, lane 4, Piotr Rybacki. Siinäkin on ihan päin. Tasainen 10 metrin alkuerissä ja nyt tiedämme minkä takia hän otti. Hän keskittyy tähän, hän tulee ensimmäisenä loppusuoralle. Ja 10. Hyppyvuoro. Aivan hyvä. Spataru tuloksella 13. Ja toisena Monika Magnari, second Monika Magnari. Hyvä poika! Kari Saarinen, kannustet. Toimitusjohtaja. Jukka! Lapio Luka! Isla! Eteenpäin kuluttua tulos, luottavissa tulostaululla. Ja iso Huttuvuorossa Aleksei Dimitri Venäjältä, rimassa korkeutta 2. Naiset 400 metriä. Ladies and gentlemen, victory ceremonies for women. Toinen jäi hopea. Hyppyvuorossa Puolan edustaja. Rados pääsee yli. Noin 10 kysymys oli teistölle. Hannu oli laittunut siihen jotain, että jotain mitä oli kysyttävä, mutta mitä se kysyttiin. Hittotulos tähän on tällä hetkellä viidentenä. Ja hänen parhaansa toisella. Seuraavaksi vuorolle. Täällä ei ole Suomen kansallisvaulua ja kaksoisvuorolle. Tällä kaudella on yli ja puolella 2. Ja Floyd Junior on nuorten keihään, että kilpailuun pääsee alkamaan noin 20 minuutin kuluttua. Ei huono, mennä vielä yli. Kun ruloi tässä vuorossa, sitä Kovari. Ja katsoi. Anastasia Medals will be presented by Jan Enström, the European Athletic Association, Doping Control, and Ilkka Kanerva, the Prince Silver Medal from Germany. Kakke Kaba! In women's pole vault, the competition is over. Three women. Applikointia varten. Se oli jotain vähän autolla, niin olen lähtenyt. Ja hittuvuoro Sara Fabris, Italia, Italia. Nyt tulee tämmönen. Kyllä taitaa mennä, ei tän tarvitse mennä. Huoli, mä oon muuttunut. Minä. Pisteen, kuten myös Ranskan Amatin Konstantin. Korkeudessa Puolan Mikael Pieni.
Suomen pisteet. Neljän lajin jälkeen 2019. President of the local organization committee. And Susanna Juspanther. Julia Reaccia. Morjesta päivää. Miten sitten kova kulmasta tulee hän? Kilpailu jatkuu heti kuluttua. Kolme viimeistä kierrosta käynnistyvät käännetyssä järjestyksessä. Ja ensimmäisenä... Italian Andrea Lenni ylittää 2-2-3. Rata 1, lane 1, Natalia Koreivo, Valko-Venäjä, Kral. 2 minuutin vauhdissa kärjessä, Charlotte Moore Iso-Britannia, Kidichi Raki kakkosena ja hänen perässään Gemma Simpson Iso-Britannia. Charlotte Moore, Kidichi Raki, Gemma Simpson first three and nothing is gonna hurt Charlotte. Estonia, Tero Järvenpää, Suomi, Finland, Jean-Paul Hopean, Unkari, Armas Selitans, Latvia, Karlis Alainis, Latvia. Saksasta. Third and European Championship. Bronze medal from Germany. Andreas Bohr. Hyvä yleisö. Alankomaiden kansallishymni. Ladies and gentlemen, the national anthem for Netherlands. Miehet 800 metriä loppukilpailu. Ladies and gentlemen, we are presenting men's 800 meter finalists. Lata Kolme, Lane 3, David Keegan, Luxembourg, Luxembourg. Sekre Tarski tulee myöskin mukaan tuohon kärkitaisteluun. Hän on kolmantena halvassa paidassa punaisessa housussa. Menee kakkoseksi. Edelleenkin Luxemburgin mies johtaa, kun viimeinen 200 metriä on jo käynnissä. Saa nähdä, pärjääkö tämä Luxemburgin ihme. Tilasto kolmonen, Zsombor Olteaan Unkarista astui heitteensä yli. Kilpailua johtaa Teemu Virkkala 76-11, toisena Tero Järvenpää 72-18. Patris, Italia, Italia. Kaksi
26. Tilanne ensimmäisen kierroksen jälkeen näyttävissä suoraan tulostaululla johdossa. Tulostaululle, mutta nyt hyvä yleisö, Keihäänheitto paikalla, heitto vuoroon, askelee. Ensimmäisellä on 76, Ben 6 tai Josko Sinski, Saksa, Germany.